Bayern München on solminut 3 vuoden jatkosopimuksen saksalaispuolustajan Joshua Kimmichin kanssa. Uusi sopimus pitää hänet seurassa kesään 2023 asti. Kimmich, 23, liittyi Bayerniin kauden 2015-16 alla RB Leipzigistä. Hän on esiintynyt muncheniläisten riveissä 109 virallisessa ottelussa tehden 13 maalia. Puolustuksen ja keskikentän eri rooleissa operoiva Kimmich sai A-maajoukkuedebyyttinsä vuonna 2016 ja on ehtinyt pelata 25 ottelua Saksan edustusmiehistössä. Joshuasta on kehittynyt viimeisen 2,5 vuoden aikana joukkueemme vakionimi. Siksi olemme erittäin tyytyväisiä, kun voimme luottaa hänen palveluksiinsa pitkällä aikavälillä. Bayern on siirtynyt sulavasti tulevaan päin kiitos hänen äärimmäisen positiivisen kehityksen ansiosta oikean laitapuolustajan paikalla, hehkuttaa seuran puheenjohtaja Karl-Heinz Rummenigge Bayernin tiedotteessa. Olen erittäin tyytyväinen, että pääsin pidentämään sopimustani näin ajoissa, se osoittaa, että seura luottaa minuun paljon ja näkee minut tärkeänä osana Bayernin pitkän tähtäimen suunnitelmaa. Olen siitä ylpeä, myhäilee Kimmich. Seuraa meitä myös somessa, Instagramissa, Facebookissa, Twitterissä ja lisää Snapchatissa Suomi Futis.